Haniin ja tervetuloa tänne UFO:n hienoon maailmaan. Pelataan vähän eteenpäin. Viime kerralla jäätiin johonkin päin maailmaa, en muista. Ainin pelattiin Berlioon. Katsotaan mitä meillä on täällä tapahtumassa tällä hetkellä baseissa. Katsotaan mitä meidän facilities on. Ei mitään uutta. Katsotaan toi research. Plasma rifle. Ai saastana, se on hidasta toimintaa tällä hetkellä. Siinä voi vähän aikaa kestää. Joo. No antaisin olla siellä, niin onks meillä täällä mitään siistiä? Medikittejä tulos. Laserpisteri, pistoli ja rifle. Voisi saada rifleitä vähän lisää. Tätä tehdään tommonen niinku... 6 kappaletta, 5 kappaletta, noin. All right. Saadaan kaikille noin riflet käyttöön, niin voidaan myydä noin pistolit pois. Saadaan vähän hilloa niistä. Katsotaanko me mitään ylimääräistä. No yleensä täällä alapäässä kaikki ylimääräiset. Noita korpseja voidaan myydä pois. Ups. Jätetään yksi aina sinne niin kuin muodon vuoksi. Mindpropeinit ei myydä. Mutta plasmat voitaisiin jättää, heavy plasmat jätetään. Eleriumiin 100 kappaletta, se on ihan jees. Niitä ei todellakaan kannata myydä. Joo. Hittolainen. Noitakin muistakin se tarvittiin, noita power sourceja ja navigationit sitten noihin loppupään aluksiin. En ole kyllä ihan varma, mutta en muista. Ja alien alloita tarvitaan kanssa. Alright, sinne meni kamaa. Mennään tuonne pallolle. Ei kai muuta, mutta kun pistetään tunnilla eteenpäin, katsotaan se tuli porukkaa näköjään. Hyvä juttu, lisää scientisteja. Pistetään researchemaan tota noin saman tien vähän lisää. Vieläkin puuro. Alright. Pistetään tohon noin 10, noin. Niin se menee vielä päivä. Tsekataas tonne base informationiin. 83/100. Ai nimet, kun oli porukkaa, sen takia on 83. Alright. Katsotaan, koska tulee meille porukkaa lisää. Tuleeko ikinä? Medikitit tuli valmiiksi, mennäs baseen. Pistetään scraftiin pari niitä, niin... Tuolta noin. Medikittejä. Pistetään 2 kappaletta. Olisiko tää mitään muut siistiä? Ei oo. Kuinkakaan kauan noista kestää noissa kukkeleissa, kun tulee tuon? Ei ton. Pistetään päivällä eteenpäin. Sieltä tuli... Adamiin tuli... Sergeitä ja Jungoa. Okei. Okay. Onko tuo Adam Bearse? Se on varmaan jostain... Se voisi olla vaikka Australiasta. Tää on ihan se kesti Venäjältä. Ja sitten on niinku Japanista. Okra, pistää sen tonne koneeseen. Oh shit, mitäkö ne pistettiin? Ei, mitä täällä? Tuota... Craftista. Crewia. Sinne ruukia mukaan ja... Siellä nyt on... porukkaa sitten hyvin, ja aseita pitäisi olla siellä jonkun verran kaikille. Melkein voisi ottaa heavy cannonin pitkään sieltä, niin... Ja autokanoni. Rakettiheitin voi olla siellä, paitsi meillä siihen pitää paukkuja, pistä se pois. Okei, eli nyt pistoolit on 7 kappaletta. Riflejä 4 kappaletta. Pistetään yksi pois. Nyt niitä on 10 siellä. Joo, ja sit kohta varmaan tulee. Ei tukku, ei pistetty sinne noin. 2 päivää, niin tulee noin valmiiksi. Katsotaan, onko täällä tapahtunut mitään. Ei oo. Mennäänpä eteenpäin. Otetaan tuota noin. Nyt kun ne tulee valmiiksi, niin pistetään näitä saman tien tänne. Missäs ne on tuolla? Noin. Niitä on nyt 9 kappaletta, voidaan saman tien ottaa melkein. Pistoit helvettiin. Jep, jep. Siellä vissiin 8 tukkeleet oli. Elikkä tarvitaan vaan 8 noita noin. Sitten myydäs pari noita. No voidaan myydä noin pistoit helvettiin kokonaan. Niin ei tehdä mitään noin rifleita.
Joo. Mutta noin. Mitä sano? Myydäs noin pari kappaletta pois. Noin. Okei. Okay. Käydäs vähän Sepol kattoo tuolta noin. Mietisikö sieltä mitä siistiä? Ei. Mennään tonne Suomeen päin. Suomeen päin. Ei löydy mitään. Käydä tuolla Etelä-Amerikassa. No menepä kotiin. No ei nyt hirveesti tapannut mitään. Missä on kaikki? No pistetään päivällä eteenpäin. No niin, sieltä tuli very small, very low. Siellä on hemmetin kaukana. Mennään tota... Kummassakaan nyt oli ne avalanssit. Oliko ne tässä näin? Käydä tsiika. Älä mene karkuun. Sinne meni piilo. Jäädään patrakoimaan. Mennään tota vähän tonne pohjoisemmaksi. Käydään tuolla. Voi fakki. Hittolainen. Oh, ups. Kohta tulee hirveellä rytinällä päälle saaneen. Sitten kuolla. Olisiko tää mitään siistiä, mitä vois ostaa? Tankkikin on vielä hengissä. Se on ihan jees. Joo, ei tää mitään makeeta. Electro Flare. Pitäisikö niitä ottaa pari? No kyllähän turhi. No mennä tarvii. No mennään tänne taas ihmettelemään. Sinne tuli Storakee valmiiksi. Research ei tuli valmiiksi. Hyvä juttu. Sitten toi Plasma Rifle Clippi pistetään seuraavaksi. Ja siinä taas kestää kuin 500 vuotta. Missile Defense Living Quarters. Okei. Tila taas. 5 tollasta. Sinne meni taas massia. Katsotaas. Fundingi. Oho. Jumakaat. Hullu. Very cool. Käydäs vähän patrolamassa taas. Käydään vaikka tuolla Australiassa. Ok. No siihen loppupäännökset. Panokset kun öljys. Mitkä nää on? Bensat. Ei nyt tapahdu mitään. Tää on just se pahin vaihe tässä, kun mitä ei kuulu mistään. Niin... No jossain terrorisoimassa jossain toisen puolen maailmaa. Ja... Sitä ei enää kenelläkään kivaa sen jälkeen. Kuinkahan toi menee toi Abarake? Okei, se voisi olla kohta valmis. Nice. Plasmakanon. Emme semmosia jaksit vielä. Otetaan sitä jotain semmoista vähän kevyempää. Mindprop on ihan jees, mutta sille ei tehdä mitään. Heavy laser, sekin on ihan jees, mutta sille ei tehdä mitään, kun meillä on plasmat tuolla noin valmiina kohta puoliaan. Tutkitaas tommonen Sectoid Navigatori. Vedetään se palasiksi ja katsotaan, mitä se löytyy. Ok. Älähän nyt sinne saakka mene. Oh yeah. Alright. The aliens have to find the XCOM base in order to attack it. Alright. Nice. Alien Origins. Vähän siistiä. Otetaan semmonen hyperventikoider. Se on tota... Älä nyt saatana, voi fucki. Funding change to the corpse. Tuo on paha, kun tota...
pistää ton One Day, niin menee hirveetä tahtia kaikki. Mitäs mun pitää? Researchi, mistä toi? Täältä näin. Toi. Toi on jees. Okei. Okay. Pistän tonne alukseen noita plasmoja. Tuolta noin. Plasma, plasma, plasma. Pistetään niitä 4 ja lippaita 8. Okei. Okay. Joo. Se ei vaan taas välillä, ettei tuu hirveesti turpaa. Sitä ottaa tohon johonkin uuteen. Mutta noin. Pistetään tohon ykkösen, Jeesus pelasta. Joo, se on hyvä siitä. Okei, se tulee päin. Ei kakkoselle. Eikö siis ykkösen pitää mennä? Kakkoselle mennä eteenpäin. Tuota noin. Silloin ne avalansit muistaakseni. Oh shit, taisi nähdä meitä. Ja nyt tipahtaa maan. Voi fakki. Piu, sinne menee mereen. Terra the deal. No ei edes osu. Hirvee tissi koski. Noni, sinne tipahti. Aika perseestä. Oh. Noni, Melbourne. Siellä olisi Australiassa meininki. Seivataan. Tohon vaan. Melbourne. Tolleen. Tsekataan vielä silleen viime hetken tsekkaukset tosta Sky Rangerista. Kaikki on täällä kohillaan. Plasma on siellä, joo. Medikittejä 2 kappaletta. Otetaan 2 niitä, joo. Tosin otetaan 3. Kun mulla on 8 kaveria siellä. Joo. Jos menis 4 ryhmissä, niin sit tos niinku 2 ihan jees. Siellä olisi jokaisessa ryhmässä 1 medikki. Se on ihan jees. Nyt on olla silleen. Kyllä tarvitsis jotain vähän tykimpää tykkiä, mutta ei haittaa. Ehkä me pärjätään plasmoilla. Ja sit on semmonen, että eikä hyvä, että säkään päästään sinne päiväksi. Jos tää nyt menis silleen niinku nopeasti ton meidän vessa tota. Jes, hyvä. Kerätäänkö? Go, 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 go! Just kerättiin! Alright! Terrorsite 2. Begin missing. Yes, sir. Nice. Joo. Perse, se saa olla tota meidän medic-mies. Pistetään siihen saman tien tuohon käteen. Noin. Boris Jeltsin. Sä et oo medikki. Sä saat muuten tommosen plasma. Käytössä ja saatat vähän lipastakin sinne. Noin. Bernardi, sä saat vetää laaserilla. Kevin Miller, sä saat ylennyksen tollaseen laitteeseen. Kingi saa pitää ton noin. Sergei, kuulostaa sen verta sekopää jätkä, pistää siellä plasma käteen. Noin. Tää vois olla toinen medikki, pistää sille toinen käteen. Kenji Fujimoto, pistää sille Kenjille toi. Tommonen. Noin. Okei. Okay. Heti näkyy jotain. Onko tää mitä paha? Sektoide, ei paha. Ei paha. Paitsi nyt voi olla noita Reaperit, vai mitä? Ei Reaperit, vaan noita tommosei... Katsotaas karttaa. Ui hitto, hyvä juttu. Ollaan tossa nurkassa. Very cool. Joo. Tää on aina kiva, mukavin vaihe tää lähtee tankista. Ei tankista, kun veneestä pois. Mikä toi on tommonen? No niin, siihen ammutti. No hyvä. Ennenkin ampunut. Siihen jäätiin tukkiin. Nyt meni aika perseelle tää näin. Kukas täällä on? Katsotaan mitä Arami on tehnyt. Tää saaks tää mitään aikaa? Hypätä tänne alas. Arami menee tohon noin. Mit kyykkyä. Katsotaan osaks tää ampua. Onhan sielläkin ukko. Ampu sitä omenapuu, se oli aika hyvä. Hyvä peto tässä vaiheessa elämä. Ehkä Boris tulee näyttää. Snapshotin naama. No voi helvetti ne ampunut. No niin, hyvä juttu. Myö kuulkaas nyt ammutaan vähän aitoja. 100 metrin aidat. Aha, nyt tuli
Aviran mainoksiin, hyvä juttu. Snapshotin naama. Eiks seinä. Mennään tonne piiloon. Varmaa kuolee kaikki. Kevin Miller nyt vois näyttää taitoja. Nice. Kevinin pystyy luottaa aina. No se nyt rupes kökkii siinä. Kukas tät kerkees nyt mennä tota tykittää turpaa jengiä? Kokeillaan kinkillä. Mä halusin yhden ukkeni pois tuota. Jos menis tohon noin. En minä nääny sitä tosta aidan läpi. Ammut se silmään. Hyvä mies. Nice. Sitten mennään tuonne piiloon. Okei, mennään näillä eteenpäin. Ei lähtä vielä pihalle näillä kavereilla, kun tuossa on hirveä ruuhka tuossa edessä. Noin! Ah, siinä oli ukkeli. Mennään tuohon. No, kävellään täällä tuonne käsi. Vähän liikuntaa. Tekee hyvää sulle. Noin. Katsotaan, tuleeko turpaa. Ah, sieltä tulee kaveri. Sinne meni katsoa, mitä kaveri teki. Oi vitsi, Jorma, kuolit! Ja siviilit ottaa dunkku. Okei. Okay. Ja turn number kakkonen. Tonne meni se yksi urpo. Missä se on? Sielläkin on ukko. Ammuta sitä naamaa. Piu! No niin, minä näen sen, mutta en pysty ampua. Ihan jees. Tää on tätä. Ja nyt se ei näe sitä ja pysty ampua. Piu! Ei, siinä on tommonen joku juttu edes. No ei se haittaa, mennään tankin tänne. Noin, hyvä asia, että tulee paukkuu. Ei me edes oltu tuota nurkas näköjään. Mä lähden kuule ammu sieltä yhtään. Sattuu. Pikapalautuksen. Siihen niin. Täältä kaveri. Kinkki ampuu taas, näyttää mitä ammutaan. Sinne niin. Piuu! Ammutaanko aita rikki ja sit ammutaan sinne vähän ja vähän tänne noin. Sinne ammuttiin vissiin omaa vähän selkää ja että... PR:ssä voisi nyt vähän näyttää, suojella kotimaatansa. Sovitaan niin. Ampussa saastana. Sehän osu. Ja eikä... Ois mun kyykky. Mennään tänne piiloon. En minä jaksa kävellä enää. No näyttää selkää sinne niin. Se on varmaan ihan jees. Mikä Bernardi tulee taas pelastaa maailmaa? En minä osaa. Osaisko se tosta? Mä oon varmaan osa. Pitääkö toi puu nyt ampua tosta pois? No ei sen sitäkään osaa. Hyvä juttu. Jätkät taas homma hoitaa. Mennään piiloon. No siihen jäätiin taas. Hyvä. Nyt voi tulla kuolema jollekin. Mikä Boris nyt näyttää? Plasmalla selkää. No ei nyt saattana. Hyvä juttu. Kevin Miller, seiva meidät. Ammu siitä niin, snapshotin. Älä ammu omaa. En minä näe. Hyvä. Meppä tohon ja katsotaan ehkä siitä. Kaksi kertaa ja... Ei kerki, mutta ampuu. Kerki. No, mutta ampuu. Oi vittu, mennään tonne. Ja näytetään taas selkää sinne päin. Hyvä. Nyt on kyllä semmonen juttu, että salee kuolee joku. Ollaan kyllä niin hirveessä tota... rykelmässä tässä näin, että mitään järkeä. Tää kerkee ampuu kaksi kertaa. Ei se kerkeä. Kävele tohon noin. Täälläkin jää tässä 19, ei kun mitähän täällä jää, 14. Ammuttiin ohi. No joo, jääpä siihen, niin sä oot tommonen rivimies, niin sä voit kuolla. Mites Jungo? Osaatko sinä ampua? Mee tohon noin kaverin viereen, katsotaan mitä tapahtuu. On kyllä niin paljon panosta pistetty tonne päin, että ei helvetti. No vitsi. Kentsi tulee tästä vielä kasan jatkoksi. Siihen viereen. Ai, mutta tossa on toi puu edes, ei tää pysty ampua. Ihan jees. Oho! Sehän ampui sinne. Hullu mies.
No, katsotaan kun jengi kuolee nyt ihan saatanasti. Sieltä tullaan. Ampu seinän rikki, hullu erkki. Tule. Se ei ollut kivan kuulena ase. Miksi ei muuta räätänyt? Ampuko se ohi? Sieltä taisi muuta olla stunneri, vähän siistiä. Jungo vois nyt pistää autosotilla, katsotaan mitä tapahtuu. Sinne meni. Ei muuta edes kuollu. Ihan siistiä. Okei. Nyt mennään tänne. Tuohon noin menee Kevin Miller. Kökkiin. Noin. Saat sinne Bernardin kaveriks. Tuohon noin. Sit siikailee tänne päin. Kenji. Nyt on vähän paha kun tuolla se örkki. Enkä näe sitä. Pitäisikö ampua seinään pari reikä? Ammutaan tonne vähän. No, ammuttiin vähän aitaa näköjään. Joo, sinne vähän varoituslaukoksi täällä. Tuu tänne näin. Tää tulee plasmaan naama. Okei. Kenellähän se oli toi? Yes sir. Elikkä tää on näitä medikki. Tää menee tohon noin. Ees meissä ihan. Menee tohon. Siihen niin. Se on hyvä olla siihen. No, right. Adami on siinä. Tankki lähtee tänne seikkailemaan. Siikalle tänne ovelle päin. Silloin aikaa vielä ampuukin. Nää lähtee tänne alaspäin boriksenä. Säästyksellä. Siihen kyykkyyn. Sergei tulee toho. Siikalle tonne päin. Tankki on siinä. Noin. Tuo on niinku alfa-tiimi täällä näin, ja tää on bravo-tiimi, ja tää on tankki-tiimi. On rät. Katsotaan mitä käy. Siviilejä kuolee. Siellä on meidän... Oh, sinne meni vaan ampu selkässä. Tää on raukkamainen örkki. Noni. Sieltä tuli small launcherista. Eikä menty edes nukkumaan. Ihan jees. Onpa tää paljon siviilejä. Siellä ne vaan käpittää. Sit jäpittää. Nais. No vähän sitä rupesi jännittää tuon boardista. Oho, nyt menti vähän liikaa pitkälle. Siinä menee tuo. Okei, nyt se näkee. Se näkee ton urpoa. Snapshotin aamaa. Ei ammuttu. Sergeitä ei nyt sille ei onnistu mikään. Sitä ei kiinnostanut. Kinkki vois nähdä sen kanssa. Joo. Ampu snapshotin silmään. Ne ammuttiin puuta. Toistakin puuta sit vierestä. Ihan siisti. Näkisiköhän tää tankissa? Kokeillaan. Joo, ampu seinää. Noin! Sitä rupes varmaan jännittää, toivottavasti. Missähän se on toi tota... Se yks örkki. Ja täällä, se on tuon sisään vielä. En uskalla kyllä mennä tänne vielä. Jos menis tohon noin. Sit käännytään tänne näin. Ei mennä tohon ihan ikkunan viereen. No tää voi mennä, tää on semmonen rivimies tää kun kuolin ihan, että... Noin. Sieltä kun joku tulee, niin kaikki kuolee. Adami kyllä voisi nyt vähän näyttää, mistä kana kusee. Ollaan tässä myös hirveässä kasassa tässä. Pitäisi saada kyllä tapettua se örkki tuolta. Noin, hyvä Adam. Nice. Nice going. Noin. On tässä tuo tankkia käännetä tonne päin. Sehän näkee se törki. No kokeillaan. Jos se tulee pihalle tuot, niin saada kampua ekana. En tiedä. Se nähdään kohta. Oh shit. Tuo ei oo yhtään hyvä.
Ei yhtään hyvä, joo. Ketähän ne yritti mind controlla? Kinkku! Kinkku hoitaa! Se ei moksiskaan. Kyllä, kyllä. Mennään tuohon keskelle tiedä, katsoa, onko se ketä. Ei oo. Se on paha, jos ne saa tota kontrolli noin ukkelit, niin voi alkaa ampuilla ikävästi. Ja sit pitää saatana ampua omaa ukkoa. Ja semmoista ei hyväksytä. No niin, siellä on sisällä kaveri. Ammuta sitä selkää. Ammutti ovi pois. Ammuta uusi. Ammutti ässi. Aika hullu. Jos Kenji ampuisi tosta seinän rikki. Ammu se seinä siitä. No kyllä se nyt kestää. Hyvä juttu. Ammutaan laaseri. Siihen niin. En minä osaa ampua. Wow. Noni. Sitten ammutaan naamaa. Näin se käy. Nyt voidaan mennä tänne näin. Siellä ei ollut kettä. Tää menee tohon kämppiin. Noin. Pistää toinkin vielä kyykkyyn. Okei. Lähteekö kinkku nyt lomelle? Ei se tuo siviili. Joo, nää sektorit on siitä pahoin, että nää on mind control juttuja. En tykkää yhtään niistä. No niin, mäpä sitä kautta just. Hyvä. Mitä siellä näkyy? Ei, fuck! Nää on ikäviä. No niin, tää jysähtää aika täysin. No niin, siellä tulee vähän pauhtia. Niin saasta. No niin, hyvin tää tankki osuu. Hyvä tankki. Mikä sukko se jäi? Medikki jäi sinne. Meipä tuonne sisälle. Siinä on kiva olla. Uu sinne niin. Noni. Missä se oli se floatteri tuolla? Osuisko? No eihän nää nyt osaa mitään. Seinän viereen vaan. Vielä yksi eteenpäin. Adami menee vaikka tohon noin ottaa dunkkuu. Katsotaan, se näkeekö tämän tuon. Ei vittia. Musta pitää ampua tuolla tota sarjatulella. Tää näkee. Oh shit, se on toinenkin. Oh fuck. Näkyykö tää se? No ihme pelle, kun enää mitä. Kun on soke. Ei fuck. No erittäin ikäviä. Joo, nyt tulee kyllä eka kuolema tässä. Seikatkaa. Alkaa noin tankit ampumaan. Se lähti karkuun. Se ampui siviili. Sopii mulle. Okei. Okay. Siellä on kaveri. Box! No niinku tollasi. Jysähtää aika täysin. Kannattaa muistaa, kun lähtee noit vastaan taistele.
Joo, menepä tohon noin. Mitäs sä näet? Siellä on örkki. Joo. Ehkä nammo. Me piiloon. Osaskohan kinkku ampus? Kokeillaan. Päättyy ampuun lyhtypylästä. Ja vähän puuta. Vähän tommoista hiekkaa. Mitä toi? Mihinkä se meni se yksi siellä, niin... Osuisko? No hyvä! Ei helvetti, on kuin paskatankki. Jääpä siihen, niin... Okei, tonne ei päästä, eli mennään tänne näin. Siihen nykettä. Osaisko pernan riempusena? Ammutaan autossa tila. Sinne vaan. Sinne vaan. Ammu. Anna mennä. Ammu toi. Ei minä osaa. No ei haittaa. Oiskaan tuo ketään. No mennään sinne. Siihen vaan kyykky. Kaveri tulee perässä. Tulee kivasti jonossa. Sieltä tulee railgunista naamaa, niin kaikki kuolee. Sale tuo takana joku horotsu. No ei oo. Okra Sergei näyttää. Ammut sitä noin tohon noin. Juu, hyvin veti. Nyt osu. No ei se osu. Hyvä, hyvä. Noin, hieno juttu. Nyt tulee ruumiita. Seinät meni sinne, niin ja sit... UFO ampuu. Vai mikä se on? Vaan siellä koko perhe. Jumakaan. Ei se vissiin liikkus vähän se. Nyt Sergei näytät. Siihen niin. Ei sinne. Tohon. Vähän meni ohi vielä. Siihen. Hyvä mies. Niin. Kinkku liikkuu tuo. Eikä näe ketään. Mihinkä se meni piiloon se yks örkki? Tämä näkee. Siellähän se on samassa paikka. Ammutaan pää. Ei ammu. Mutta murtsi. Leikataan nurmikkoa ja vähän puuta harvennetaan. No hyvä juttu. Katsotaan osuuko tomppa siihen. Ei osu. Hieno, hieno. Se on siinä. Joo, Boris. Boris menee sisällä. Niin on vihollinen. Ei vihollinen kuukkeli. Jos Boris menisi tohon noin, sit se niinku kääntyy tänne ja kattoo minne kyykkyy. Noin. Pelastaiskohan tankki meidän jätkät? Ei salee pelasta. Ampuitaan puuta taas. No hyvä! Siellä on hyvä tankkiryhmä taas käynnissä. Voi fakki mitä meininki. Ja sit on jengi edessä. Aha, eikä mene rikki. Ammuhan sen nyt pois. Noniin ammuttiin sit. Noniin ammutaan vähän siviiliin. Ei haittaa. Menepä pois edestä. Ei minä halua. Joo, ammutaan tosta. Tuohon noin. No niin, siitä päästä. Hyvä. Tänne kukkapuska piilo. Katsotaan ihan tälleen. Otetaan tästä näin. Kattakaas Kevin Miller pistää alieni. No ei pistä. Olisin pistänyt vähän silleen tunteella sinne päin panostavaa. Kokeillaan vielä. Sinne päin. Sinne niin. Vähän meni ohi. Ei paljon. Joo, nyt kyllä kuolee. Pearse. Ihan selkeä. Sinne kuoli siviili. Oho! Sehän ampuu seiniä. Seinät on tehnyt silleen jotain lapsuudessa. Ihan selkeästi. Mennään täällä eteenpäin. Sergen pistää. Snapshotin naama. Ei, hän ampu puun. Mä ammutaan autoshotin. Siihen. Noni! Tomppa näytti.
Jostain tuli tommonen ikävä ääni. Olisiko tää joku? Ei täällä ketään. Alright, hyvä juttu. Tuolla oli joku. Mennään tankilla sinne päin. No ennenkään mennään. No, sehän meni saman tien paskaksi. No ihan jees. No ei se mitään. Sinne meni pikkasen rahaa. Kerkeskään tää tonne. Joo, sinne piilo. Ja kyykky. Mennään. Kenchillä tohon. Hui hitto! Kiitos Sivini, pelastit. Kuka se tampuu? Tuommoinen örkki. Kenchi, meppä vähän tonne päin. Hyvä, hyvä mies. Siellä oli savussa piilossa. Hullu örkki pörkki. Ampu toi. Noin, heippa. Eikä pysty ampu, vähän hienoa. Entäs tästä? No ei mitään. Tosta. Ammu naama. Noni, hyvä. Yamazaki pisti. Siihen vaan. Okei. Olisiko tää jossain kivaa porukkaa vielä? Katsotaas karttaa, kuinka paljon tutkittu. Oho, ups. Vielä on vähän tutkimatta. Yksi pitäisi ainakin olla jossain. Kuuluu semmonen ääni nimittäin tuota. Jostain varastohallista. Tai sit se oli siviili. Jäädään tohon kökkiin. Onks ne ampunut? Ei. Joo, katsotaan mitä käy. Siellä on kaveri. Tule eteenpäin. Sieltä tullaan. Hirveä plasma silloin kädessä. Okei. Se oli onneksi tossa. Tais olla. Mennäpä tohon. Kattoonko se ketään? Ei oo ketään kotona. Fujimoto nyt ei saa kuolla kyllä. Eikä Milleri. Missäs meidän tuolla on Jakamatsi? Jakutsa mies. Pistää autosti naamaa. Voi hittaa puoma! Voi mitä se tekee! Voi vitsin Jakutsa kaveri, jumakauta! Ihme pelle! No voi fuck me! Hyvä juttu! Kivasti tykitti naamaa. Ammupa kaveriin siitä kaksi kertaa. Hyvä. Näin se menee taas tänään jo. Ja sitten oli vielä viimeinen vihollinen selkeästi. Ja jätkä rupee sekoilemaan ja ampuu kaveriin. Jumalauta. Ihmes pede taas liikkää. No, se oli Fujimoto vaan onneksi. Kevin Miller ei saa kuolla ja Boris Jeltsin. Muilla niin väliä ei ole. Huhhuh. Bernard nyt menee kauppaan. Eihän täällä ketään. Siihen vaan kökkiin. Ei ollut viimeinen. No niin, sinne kuoli. Hyvä juttu. Voi vittu, urpo. Eppi. Mä pekyn kyykkyviä. Siellä on joku. No, hyvä jätkät. Pitäisikö ampua tänne vähän sarja tulee? Boris vähän näyttää. Satakilsa oli matka ja Boris pisti kylmäksi porukka. Jumakauta! Sitä rupes fakittaa niin paljon, kun kaverit kuolee siellä, niin ei kiinnosta mennä. Mennään tohon piiloon. Noin. Joo, hyvä. Hoho!
tankkirääti, pari operatiivia kuolia sillä ihan jees. Joo, mennäänpä kotiin. Hulluina japanilaiset oikeesti. Pistää vaan jengiä kylmäksi. Kevin Miller elossa, Kinki elossa, Boris elossa, vähän siisti. Ja Bernardi. Muilla ei niin väliä. Tilataks vähän porukkaa. Ah, tuolta noin. Joo, kaksi kuoli. Pitäisikö ottaa tankki? Semmoinen raketinheitotankki. Joo, tilataan semmonen. Tommonen. Sitten siihen vähän raketteja. Ottaa 10 rakettia. No, hyvä. Sitten katsotaan, saitiko mitään uutta kivaa. Small launcher. Cool, se on ihan jees. Joo. Mitäs meillä on tuolla? Ei mitään. Paljon meillä on noita klippejä? Tsekataan. Plasma, Creedodossa noin 9. No joo, ehkä ne riittää. Myydäs vähän noita sektorin korpseja pois. Joo, selä ja sägä. Noin, alright, jätetään tää episode tähän näin. Oli taas semmonen vähän pitempi. Australialaisessa tapahtui tälleen näin. Alright, katsotaan mitä seuraavassa jaksossa tapahtuu. Saadaanko siellä turpaa vai voitetaanko kaikki? Alright, näin kuvia, tunnelmia, sillain ja okei. Moro ja nähdään seuraavassa jaksossa.